Niin mä... Onks sä yksin kotona? Joo. Niin, tehdäänkö me se läikky juttu? Tehdään. Okei, moi. Huotaan siihen läikky vielä. Otas kahvi. Joo, onks tota... meidän ihan pakko tehdä se? No, kahvi voi mä varmaan johtaa. Se voi olla aika hyvä. Onks tota, eikö sä niinku voi niin keittää ja antaa kupille? Kuuluuko se ottaa? Kuuluuko teillä syödä näin? No. Miten sä... Niin... yleensä ihan vaan suuhun ja niin on. Se on tehnyt. Venenkaan yleensä. Ja venenkaan, mutta meneehän se näin. Joo. Otatko sä tota... Mulla on aika kiireinen tai aikataulu, mä tota... Otatko sä viiniä? Mulla on siellä viiniä. En mä olen autolla. Mä laitan sulle vähän, että tää on vähän nopea juttu, eikö? Pistä tota... Vittu, joo. Kauta nyt meneen. Joku vartti. Lastenohjelma. Ai niin jo. No niin, moro kaikille. Hei! Heippa! Makata, kakata täällä. Meillä on tämmönen vähän erikoinen juttu täällä. Ribe täällä siis. Niin jo. Meillä on tota Stuba juniori täällä meidän kanssa. Mun pikkuveli. Se providas meille nää. Se hankin laivalta meidät läikkyt. Niin, sitä varten meni sinne. Kaikki viitun kaikki tubettajat on tehnyt tätä, että me testaa tätä limua. Niin, nyt mä vihdoin testataan tätä. Joo, otan nyt. Noi, hyvä kippis. Tää kiertää, sit haistaa ensin. Tämmönen hyvä tuoksu. Tää tuoksuu tuoksuu hyvältä. Mikä tää tuoksuu? Lauantai-pussissa on ne tuttifruttikaan. Joo, siis ne punaiset. Just siltä, joo, se vitun rasia. Anteeksi. Tuttifrutti. Oli se hyvä. Kyllä mä ainakin tykkään. Tässä on happoi. Ei oo tarpeeksi happoa kyllä. Siis jos olisi enemmän happoa, niin ehkä se. Tässä lukee matala hiilihappoinen virvoite. Sitten silloin niinku kaikki nämä vitun somet täällä takana. Snapchat Arttu Lindemann. Ei tää oikeesti hyvää limsaa. Ei tää limsaks ole hyvää. Niinku... Tää on niinku mehua. Niin. Tää kun hakee paperi, kun toi läikky. Mä näen se paperi. Tiedätte sitten lapset, miten te juotte limsaa? Piippu siellä veti. Pistätte tämän, ei siis tämmöstä nestettä laitatte sinne. Sit se on hyvää. Tai sit tämmönen taikatemppu. Tässä on läikkylimsa. Tadaa! Kaikista tubettajien jutusta. On se sitten niinku vittu tubelehti tai sitten tää syöpä. Tiedätkö, kun Suomi-tubessa on vittu vaikka paskaa kaikki. Pakko se ottaa, kun Arttu lantaa, antaa. Ei oikein toimi. Ei se toimi. Toimii sulla. Toimi.